Hei, ne on jo täällä. Ossi, molempieno. Kukas tää aikuinen nainen on? Mä oon Peppi, etkö se muka mua tunnista? Tässä on Aino ja Otto. Moi. No moi! Tässä on mun pikkuveli Ossi. Vaikka ei se niin pieneltä enää näytä. Joo, anteeksi, työpuhelu. Niin, sä oot varmaan sitten Ossi. Mä oonkin kuullut susta paljon. Ja sä oot varmaan Panu. Mä en ookaan oikeastaan kuullut susta mitään. Harmi, ettei se asunto ollut tarpeeksi iso meille. Turhaan ajoitte tänne asti katsomaan. Onneksi on vapaa päivä. No, huomenna päästään kattoo paria isompaa kämppää. Hei, mehän voitais käydä Helsinkiin yöksi. Ei tarvitse ajella edestakaisin. Se mun kämppä on kyllä aika pieni. Ja Rafaelkin on siellä. Mä ajattelin kyllä hotellia. Isä, mulla on jano. Missäs heidän äitinsä asuu? Ei missään, se on matkalla. Ai matkalla? Joo, mutta kyllä se tulee takas. Eikä tuu. Tuleepas. No niin, kukas ottaa lisää jäätelöä? Mä.